sitten mennään tänne halliin katsomaan, että mitä täällä tehdään. Näin. Noin. Tässä meillä on veneen säilytyshalli ja työtilat on tässä samassa ja tässä on tuleva huoltoauto ja sitten tässä alkaa olemaan näitä veneprojekteja, että hallin korkeus on 15,2 metriä ja sitten meillä on tämmöinen siltanosturi, mikä näkyy täällä meidän yläpuolella, niin siellä on 25-tonninen koukku ja sitten 120-tonninen, niin jos meidän tarvii jotain isompaa, harvemmin kyllä tuolla isolla koukulla mitään nostetaan, mutta päivittäin on käytössä sitten tämä pienempi 25-tonninen siltanosturi, nostetaan tavaroita veneestä sisään ja ulos ja jos on jotain koneremppaa, niin koneita ja näin edespäin. Sitten mennään tänne eteenpäin ja mennään katsomaan vähän, että mitä täällä löytyy. Niin, tässä meillä on näitä purettuja ja uusia osia tähän veneeseen, niin kuin näkyy, niin on vinssiä ja on ollut vedenpeitossa ja näin edespäin. Ja tässä tulee uutta tutkaa ja tutkamasto tulee tällä viikolla ja sitä aletaan sitten laittamaan takaisin paikoille. Et siihen on tehty aika paljon kaikenmoisia muutoksia ja osia odotetaan koko ajan. Kiire alkaa kohta olemaan, mutta niin se on aina tälleen keväisin. Mennään tänne eteenpäin, niin täällä asennetaan uusia Humphrey-trimmilevyjä tänne taakse. Eilen laitettiin jo ensimmäinen levy paikoille ja nyt sovitetaan ensimmäistä tonne paikoille ja valmistellaan seuraavan asennusta sitten tänne. On jo heftattu kiinni tää toinen port-puole, mutta tänään hitsataan sitten kunnolla taas kiinni. No, tässä me nähdään starboard-puolen uuden trimmin taustalevy on laitettu paikoille ja nyt sitä sovitetaan, että se sopii sinne ja toimii niin kuin sen kuuluu. Ja voidaan mennä tänne vähän lähemmäs katsomaan. Pääsee Volvonkin miehet vähän valokeilaan. Tässä nyt porataan uutta reikää sille uudelle moottorille tonne sisäpuolelle ja sitten aletaan sovittamaan sitä, että se sopii tuohon paikoille. Sitten täällä otettiin eilen tämmöiset vedenalaiset valot otettiin irti ja nekin uusitaan ja katsotaan, että kaikki toimii.